Mä oon Joni Hakkarainen, mä esittelen teille Spa-Francorchampin radan. Autona mulla on Ferrari Modena 360. Ja ei sitten muuta kuin matkaan. Ensimmäisenä meillä on Rouge, joka on tarkoitus vetää kaasu pohjassa, mutta ei se mene. Ei mene mulla ainakaan ihan joka kerta. Vauhtia noin 220, kun tullaan ulos, ja suoran päässä noin 258 olisi hyvä olla. Kutasella mennään. Viitoselle, neloselle, kolmoselle, sitten tulee Les Combes-mutka, joka ajetaan kakkosella. Tuplamutka näin. Kakkosella vedetään myöskin seuraava oikealle kartalla mutka, joka johtaa sitten Malmedin mutkaan. Nelosella 3-2. Kakkosella vedet. Tämä on Malmedin, missä me nyt ollaan. Tiedoksi. Kolmoselle ei vaihda tässä, vaan kakkosella mennään. Tiukka vasen, mutta ei tiukka, mutta hyvä kuitenkin. Sitten vedetään 3-4-5. 5-3-2. Ei vaan 4-3. Kolmosella vedetään tämä tupla vasuri, jota on mielestäni radan hienoin kohta. Lähdetään stavelot mutkaa. Stavelotissa vaihdettivataan kolmosella, jotkut vetää kakkosella, mutta itse tykkään kolmosta, koska ei tarvii huudattaa ja ulostulo on sitä helpompi. Vauhdissa aivan tavallaan. Sitten onkin jo Pajimontin mutka. Ei mä sanotaan, tämä on. Vittu näitä mutkista vielä, mutta kuitenkin kovaa mennään ja nelosella vaihde. Hieno rata tänne Spaan ja sitten on kutosella vissiin jo. Kyllä. Tämä on vaikea paikka. Pieni nosto ja takaisin kaasupohjaan näin. Hyvä kuski pitää 840 vauhdin, kun oli 238. Täällä on toiseksi tiukin jarrutusbussi, mutka, hieman oikaisua ja sitten takaisin. Tai ei takaisin, vaan tuolle Formula 1 pääsuoralle, joka ei ole kuitenkaan näiden GT-autojen pääsuora, vaan GT-autojen mutka tulee tämän La Source mutkan jälkeen, jonka meikäläinen ajaa ykkösellä. Jotkut vetää kakkosella ihan miten itse tykkää. Nyt tulee siis takaisin pääsuora. Vaihde kutoselle asti ennen Eurusia takaisin sitten viitoselle, jos haluaa vetää kaasupohjassa. Itse tennään ja kiitos.